Oikein paljon tervetuloa tämän uuden videon pariin. Tällä kertaa lähdetään taas katsomaan yhtä koelaulu Kokelasta. Mun täytyy sanoa, että tänäkin vuonna Idols on taas osoittautunut hyvin mielenkiintoiseksi. Siinä on paljon eksynyt myös semmoista jännää porukkaa, mikä jo vähän niin kuin mennessään sinne tietää, että he eivät tule jatkoon pääsemään omalla kappaleella, mutta kuitenkin menevät sinne sen esittämään. Ja sitten on myös näitä, jotka tietää, että se oma skene ei ole sitä popparityylistä kamaa ja silti menee sinne. Ja mun mielestä se on vähän semmoista ajahaaskuuta kummallekin osapuolelle, niin tuomareille ja itse Kokelaalle. Mutta no, onhan se tietysti katsojille hyvää viihdettä. Vilma, nyt kun tää on ohi, niin voisitko vielä näyttää, että mitä tapahtuu, kun sulla pääsee peto irti? Miltä sä näyttää? Niin mä nyt unohin viime kerralla sitten, kun mä katsoo yhden jonkun tärkeän pätkän vielä, niin katsotaan se tähän ensiksi ja no, ei kai siinä mitään, tästä se jostain pitäisi kai alkaa. Hetkinen, miksei täältä nyt kuulu mitään? Meniköhän mulla on viimeksi kuulla? Onko se tossa mikserissä? Aa, mulla olikin mutella vaan. No niin, nyt pitäis, mitähän täältä tulee? Mitä haluat laulaa meille? Mä haluan laulaa Laila Kinnusen Kellä kulta sillä on. Mistä nää tulee nää biisit? Laila Kinnusta. Okei, nyt mun täytyy kans tähän väliin pysäyttää, koska mä en ymmärrä, että minkä takia jengi lähtee tonne laulamaan jotain tommosta Lailla Kinnusta YMS, koska eihän toi nyt toi yhtään niinku semmoista skeneä, mitä taas tohon vaaditaan. Tää niinku näyttää, että täällä vaan tyypit pelleilee ja no onhan nyt varmaan niinku siinä skenessä ihan ok, mutta ei se on niinku yhtään tätä, mitä ne niinku tänne hakee ja ne tietää sen itekin ja silti lähtee tänne. Niin. Kellä kulta, sillä onni, mulla kulta, mulla myöskin onni, kaiken antoi maailmaan tollessaan. Tuo pieni kullannuppu, kellä kulta, sillä onni. Kauan tuntenut ton lauseen sen, ja viimeinkin nyt tiedän. Moi. Juu, no niin, kiva. Hyvä. Moi moi, moi. Mitä onni oikein on? Kiitos. Mä tulinko tää liian nopeesti? Mä en oo ehkä koskaan kuullut tämmöstä vipistä. Niin, ja sairaan nopee. Sairaan nopee! Mä oon mietityttää se, että kun sulla on tollanen ohut, hento soundi, mikä kuulostaa paikkapaikoin oikeesti tosi, tosi hienolta, niin ei sitäkään voi vetää ilman tukea. Siinä on pakko olla tekniikkaa, että sä pystyt hallitteen sen. Mä oikeesti... Ei sulla oo. Eerina. Ei jatko. Ei jatko. Ei jatko. Ei siis, mä sain nyt tosi hyvää palautetta. Hyvä. Ei siis, meni. Tällä kertaa. Mitä? Mulla on kuulemma hyvä ääni, mutta mä oon liian musikaalityyppinen tähän, kun ne etsii niinku Idols-staraa. Ja sit mä vedän vanhoja musikaalibiisejä. Et mä tiedän, että mä en pudonnut sen takia, että mä oon huono laulaa, vaan se, että mä en oo vaan niinku popstara. Mut siis mä sain tosi hyvää palautetta. Et saan. Joo, siis hyvä. Siinä on pakko olla tekniikkaa, että sä pystyt mulla hallitteen on. Sen. Mä oikeesti... Ei sulla oo. Ei siis, mä sain nyt tosi hyvää palautetta. Hyvä. Ei siis, meni. Mut siis, mä sain tosi hyvää palautetta. Sitten mä en tiedä, että tää yksi juttu on tää, kun ne tulee tonne ja valehtelee niinku itteleensäkin, että ne saa hyvää palautetta ja kaikki meni ihan niinku hyvin. Ei menny. Kiitos paljon kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit videosta, paina totta kai peukalo ylöspäin. Ei muuta kuin ensi video. Se on moi moi. Ei tarvi junien kulkea, mutta rakas sä pääset kyllä perilleen.